Mä menen kuukautta
demokratiassa sotku ja säädöt, jotka veti, että pitäis tehdä täys käännös. Päätös siitä, mikä on pysyvä, hyvä. Ajatukset kirjastamaan yhtää kynä, eli tilitä, kunnes ei oo tilitettävää. Sivitä, kunnes ei sivitä enää.
like a dream. Woke up too late, wasn't where I should have been. For goodness sake, what's happening to me? Right by me, yours truly, dear diary. Rushing around so senselessly, they don't notice there's people like me. Right by me, yours truly, dear diary. Ilman ei voi nousta toi.
täällä asti. There ain't nothing here for free.
Ei vittu! Mitä? Yes. Hei! Ai saatana, huppu! Ei saatana!